huomenta ihmiset. Tai siis, mä en tiedä mihin kelloaikaan tätä katso videoa, mutta taisi niinku uusi kisa Maide ja silleen. Multa on kyllä toivottu, että koko ajan jotain muuta välillä, kun teillä tulee näköjään tylsää näiden mun kisamaideiden kanssa, mutta tällä kertaa et pääse näkemään mitään muuta kuin kisamaideita. Ja ensimmäisenä hommana tässä niinku ennen kisoja lähtemistä on lumityöt Pinjan kanssa, joka seisoo tossa. Mutta kuvataanko nopeutusvideo meidän? Joo. Olemme Riihimäen asemalla, koska menemme hiljaa vastaan. Ja kattokaa minkä herkun mä kävin ostamassa. Oottakaa, mä kaaduin ihan just portaissa varmaan. En kaatunut. Joo. Tällaisen pienen herkun, koska mulla on jäättävä nälkä. Ja nyt me otetaan hiljaa ja sitten me mennään kauppaan ostaa kisaeväitä. Eli irtokarkkia. Me ollaan nyt koko porukan kanssa käyty kaupassa ostamassa kilpailueväitä. Trust me, täällä on lämmin, vaikka mun asu ei näytä mitenkään hirveästi tällaiselta niinku talviselta, mut mä oon Frozen Elsa, niin mulla ei oo kylmä. Joo, me ollaan saavuttu kisapaikalle pienien haasteiden kautta. Tai siis itselläni ei kyllä oo tässä nyt ollut mitään haasteita, mutta meillä on muita muuttajia löytynyt matkasta ja joo. Ei olla nähty kisasalia vielä, mutta mennään ihan kohta sinne, niin näkee sitten. Mutta ollaan tällaiset pienemmät kilpailut, missä en ole muuten käynyt moniin vuosiin niin pienemmissä kilpailuissa, koska mä oon yrittänyt välttää sitä, että mä en laittaisi niinku rahaa kisareissuihin, mistä mä en sitä hyödy mitään. Mä en siis tarkoita sitä, että pienemmät kisat olisi millään tavalla huonompia, vaan sitä, että koska tää kilpailemaan lähteminen, niin tää on tosi kallista, niin sitten mä en viitti maksaa reissuista, missä esimerkiksi ei oo niin kuin SM-rinkiä, eli mä en voi saada niistä vaikka niin kuin ranking-pisteitä, tai missä ei ole virallistuomaria, niin samaa hintaa, mitä mä maksaisin suurin piirtein sit semmoista isoista, mistä löytyisi nää. Mutta tällä kertaa, kun mä oon nyt täällä Pinjan luona ollut viikonlopun, niin lähistöllä on kilpailut, niin mennään mukaan. Emma! Op! Hyvä! Mikä sulkuhyppää tästä? Hyvä lähestyminen siihen. Yes! Yes, jatka! Hyvä! Mä en tiedä, että rataa täällä vaikka. Hyvä! Vauhti! Hyvä! Hyvä Emma! Yes! Sitten kaksi viimeistä. Mene! Hyvä! Moi, täällä on Hilja ja Pinja. Jos Emma ei laita sen YouTube-videolle, niin me kerrotaan sen kaikki salaisuudet. Ei oikeesti. Joo, Clickbait. Tässä on mun hevonen ja siinä on... Voitin tällaisen ja Emmalle tuli tällainen. Tuolla menee... Ei, miten tää käännetään? Emma! Ei, mä saan käyttää tätä. Mä saan käännettyä, mutta Emma menee tuolla. Joo. Yeah. Moikka. Emma Ratia on tuolla odottamassa, että Este nousee, mutta me tultiin tämmönen väli-info antaa, että Emma on päässyt jatkoon ilman yhtäkään pudotusta. Wow! Emma on myös hieno stand. Oliko toi metri kympimästä? Ai joo, Joo, oli. Joo. Siinä on Stanley. Oota, maistetaan. Onko hyvää vettä? Oota. Oh my god. Hyvä Emma. Wow! Kohta. Tosta kisapäivästä on nytten, olisiko sit ehkä 10 päivää. Jäi tuo Maide sieltä aika hyvin lyhyeksi. Olin ajatellut, että kuvaisin aivan erilaisen YouTube-videon sieltä, mutta välillä käy tälleen, että ei jostain syystä vaan voi kuvata. Ja se syy, minkä takia mä en kuvannut tuolta sitä videoa loppuun, oli se, että noi kisat, missä me oltiin, se kisapaikka oli niin kuin aivan todella ahdas. Siis noista videoista, kun käytte katsomassa, niin voi ehkä huomatakin, että miten pienessä tilassa niin kuin esimerkiksi se rata on. Ja siinä korkeushyppykohdissa, niin mitä mä jouduin heti jarruttaa mun estään jälkeen, että mä en niin kuin mene aitaan päin. Ja siis, kun mä istuin siellä mun kavereitten kanssa esimerkiksi, niin mä olin niin tungoksessa. Siis siinä ympärillä oli varmaan 10 ihmisiä tälleen ihan niin kuin käden etäisyydellä ja silleen. Niin jotenkin tuli vaan sit semmoinen olo, että okei, mä en halua täällä nyt alkaa pyöriä silleen kameran kanssa mitenkään, koska mä en olisi voinut kuvata missään ilman, että siinä näkyy kaikki muita ihmisiä. Ja sit kun tietysti ei ikin tiedä, että haluaako muut vaikka näkyy somessa ja silleen, niin sit se on vähän se ongelma. Mutta toi oli tollanen lyhyt kisamaidei-video tällä kertaa. Mun kaverit on aika paljon kivasti sinne noita klippejä kuvannut. Niitä pääsitte näkemään just äsken.
PS, niiltä on kysytty lupa, ne saa julkaista tänne, että ennen kuin kukaan mitään säikähtää, niin olen hoitanut tämän asian kuntoon. Ja mitä mä nyt tässä jäppään 10 päivää tämän jälkeen, niin on se, että halusin vaan selittää, että miksi toi video jäi noin lyhyeksi. Ja mä eka siis ajattelin, että mä en julkaisi sitä ollenkaan, mutta mä olin silleen, että no, siinä on kuitenkin ne osaklipeistä niin ihan hyvää sisältöä ja silleen, niin miksi mä en vaan tekisi niistä sit lopulta niin kuin jotain videoa ja silleen. Mutta mun asiahan ei ollut vielä siinä. Mä jatkan tätä puhumista edelleen, jos jaksatte katsoa. Ehkä ette jaksa. Mutta mä puhuisin teille seuraavaksi nyt siitä, että miksi mä en tee tätä YouTubea paljon mitään, koska sitä kysellään siis aivan järkyttävästi. Te ette tiedäkään kuinka paljon, oikeasti monta kertaa päivässä. Milloin uutta YouTube-videoa? Missä tee YouTube-videoita? Missä sun YouTube-videot on? YouTube, ja mä oon silleen... Let me explain, joten mä nyt vähän selitän itseäni. Mä en tosiaan tee tätä YouTubea pääsomena, en ollenkaan. Tai ei ole niinku alkuunkaan mun mikään pääsome. Mun pääsome on mun Instagram, Emma Linnear, käyttäjätunnuksella löytyy, jonne julkaisen lähes päivittäin sisältöä, pidän siellä livejä, teen reelsejä, päivitän storia, postaan kuvia, myyn tavaraa, kaikkea tällaista. Se on se mun pääsomealusta, mistä löytää mun sisältöä, mistä mua voi seurata. Ja tää YouTube on taas sit itselle semmonen vähän niinku spessualusta. Että jos on joku semmonen spessupäivä, just vaikka jotkut kisat, vähän isommat kisat, just vaikka joku tommonen ulkomaanmatka, missä mä oon tehnyt videon, niin sit mä niinku haluun silleen tehdä pitkän videon, kunnolla kuvaa tälleen mun fiiliksiä, kunnolla kuvaa mun niinku puhumista, niin sit mä silloin haluun postata tätä YouTubea. Mut tää on ehkä ollut mulle vähän itselle sellainen, että mä en niin paljon tykkää tästä ehkä. Ja näiden videoiden kuvaaminen, mä tykkään siis näiden videoiden kuvaamista tosi paljon. Mä voisin vaikka joka päivä kuvata näitä. Mut mun kulmakivi on editointi. Koska mä en vaan jaksa tehdä sitä siis oikeesti. Ehkä siis joskus tulevaisuudessa, kun mä olen oikein tunnettu influenssari ja mulla on paljon rahaa, niin sit mä voin vaan palkkaa mulle joku editoija, joka tekee mun videot ja mä voin ite vaan pälättää kameralle. Sehän olisi niinku ihanne. Mut tällä hetkellä mä joudun tekemään se ite ja mä en tykkää siitä yhtään. Joten sen takia mä en postaa tänne. Mutta mulla välillä tähän tulee niinku sellainen kunnon into, että tekis mieli kuvata joku YouTube-video, niin sit mä teen. Ja jos ei oo intoa, sit mä en tee. Mut please ymmärtäkää, koska tää ei oo se mun pääalusta, mihin mä teen sitä. Että silleen. Ja älkää ainakaan niinku suuttuko mulle siitä, että miksi et sä voi vaan tehdä sitä YouTubea. Koska välillä oikeesti siis ihmiset, jotka on tullut kyselemään tästä asiasta, niin ne on oikeesti ilkeitä. Ja mä en käsitä. Mutta tää oli tällainen vähän erilainen kisamainen video tällä kertaa. Mulla on ihan hyviä videoideoita nyt tässä tällä hetkellä pääkopassa, että mitä voisi alkaa sitten työstään tässä lähiaikoina, minkälaisia videoita voisi tehdä tulevaisuudessa, niin eiköhän tässä tämänkin vuoden aikana taas joku muutama video silloin tällöin tuu. Joo, kiitos kun katsoit.